paljon. Tuomas Lehtosella erinomainen paikka. Hyvä kirittäjä ulkopuolella, Hartling 50-01 kaveri siinä ulkopuolella, ja Tuomas Lehtosen juoksukapasiteetti on tällä hetkellä sitä luokkaa, koska sileä menee alle 48, niin edellytykset juosta 51-51-50 väliin varmasti tällä hetkellä olemassa. Eli kaikki ainekset hyvään tasaiseen kilpailuun. Jarkko, puhui Nazarovista punapaitaradalla 3. Häntä voi siis alkukiihdytystä nyt tarkkailla, miten tuohon ensimmäiselle aidalle tulee. Hartling rata 6 Lehtonen siinä vitosella Vainiokailla nelosradalla. Ja ensimmäistä aitaa kohden. No aika tasaisesti tässä lähdetään. Oikeastaan koko rintama ensimmäiselle aidalle yhdessä. Lehtonen tulee hyvin, ottaa edellä menevää Hartlingia muun muassa kiinni melkein rinnalla, kun mennään takasuoraan. Samoin tavoin Nazarov ottaa Vainiokailaa kiinni. Näin tästä nähdään tyylinäytettä siitä komeasti aida yli. Muun muassa Lehtonen ollaan 200 metrin kohdalla. Vielä puolet juostavana. Ja milloin lähtee tanskalaisen kova rytistys pikkuhiljaa. Sen pitäisi lähteä, jos voitto ajatellen. Tasaisesti tullaan edelleen. Nyt erottuu Nazarov. Punapaita kääntää melkein ykköspaikalla. Mutta hyvin jaksaa edelleen Lehtonen. Noin. Liedon parmajuoksija on hyvissä asemissa myös tässä, kun tullaan. Lehtonen kärki paikalla. Lähteekö nousu muun muassa Lundqvistilta? Se tuli Espoossa ja kyllähän Nazarov tulee hyvin. Nazarov nousee johtavan rinnalle ja näyttää ottavan voitto, jos vielä jaksaa. Ja Hartlingin nousee. Kyllä Nazarov on ykkönen, Lehtonen kakkonen, Hartling kolmas. 51-34. Nazarov juoksee oman ennätyksensä tässä juoksussa. Nazarov juoksee oman ennätyksensä. Saman tekee myöskin Tuomas Lehtonen. Parantaa edelleen omaa ennätystään. Hyvä tasainen kilpailu. Miehet kyllä järjestää. Kyllä Jarkko tiesi, Hartling nousi lopussa, mutta ei voittoa asti missään nimessä. Ja tässä nähdään vielä tyylittely. 51-32 ennätys Nazaroville ja Lehtosen uusi ennätys on 51-41. Siitä lähtee melkein 30 pois Lehtosen ennätyksestä. Hartling kolmas 51-44. Lundqvist taas ennätys, muutama sadasosa pois. Vainiokaila Raikkunen kauden parasta. Ja no, Laakso ennätys, surkka ennätys. Kohta saadaan vielä tuloksiakin ruutuun, mutta tässä on kisa ykkönen. Hienon näköistä on tuo Tuomas Lehtosen aita välijuoksu. Juoksu kulkee todella hyvin, mutta edelleen hänellä on tekemistä tuon aidan lukemisen ja aita taidon kanssa. Se korostui tuossa viimeisellä kahdella aidalla, varsinkin tuolla kymppiaidalla. Se oli huono ja siinä Nazarov tuli ohi.